Homman nähtiin tänään radalla, kun Saksan yleisurheiluliitto vapautti hänet perjantaina kilpailukiellosta. Bauman sai viime vuonna 2 vuoden kilpailukiellon nandrolonin käytöstä. Bauman väitti saaneensa tietämättään aineen ja hänen asunnostaan löydettiinkin nandrolonia 2 hammastahnatuubista. Paluun kentille tehnyt Bauman oli 7. ajalla 13.18.78. Kilpailun voitti Etiopian Haile Gebrselassie, joka paransi kauden kärkitulostaan lukemiin 13.01.07. Yleisurheilukausi on pyörähtänyt käyntiin myös Yhdysvalloissa. Steve Prefontainen muistokilpailussa tulostaso oli odotetun kova. Olihan mukana tukku yleisurheilun kirkkaimpia tähtiä. Miesten 200 metrillä mukana isäntämaan Morris Green radalla 5. Green saa loistavan lähdön. Ensimmäinen satanen tullaan tasaisesti. Loppusuoralla Green irtoaa muista. 2,1 metrin myötätuulessa Green kellottaa ajan 19.93. Green aikoo ensi kuussa USA:n olympiakatsastuksessa haastaa itsensä Michael Johnsonin. Johnson juoksi Oregonissa ainoastaan ratakierroksen. Samalla maailmanennätysmies antoi varoituksen nykykunnostaan. Ensimmäinen 220,8. Loppusuora on amerikkalaisen näytöstä. Kellot pysähtyvät aikaan 43.92, joka on kauden kärkiaika maailmassa. Miesten kuulan voittanut G.J. Hunter lähetti Mika Halvarille terveisiä tuloksella 21.38. Naisten 100 metrillä USA:n Marion Jones käyttää ensi kertaa koko pukua. Jones voitti kilpailussa myös pituuden tuloksella 6.97. Huonosta startista huolimatta Jones johtaa, kun on juostu 40 metriä. 2,6 metrin myötätuulessa Jonesin voittoaika 10.93. Naisten tonnin vitosella nähtiin dramatiikkaa, kun isäntämaan Susie Hamilton hyytyy selvässä johtoasemassa. Takaa tulee romanian Gabriela Jabo, joka voittaa ajalla 4.00.73. Täällä kotimaassa tulostaso on jäänyt vaatimattomammaksi. Saarijärvellä on pidetty perinteiset juhannuskisat, jotka eivät enää vedä maailmantähtiä niin kuin joskus vuosia sitten. 64. kerta Saarijärven juhannuskilpailu ja heti avauslajissa Timo Aaltonen pökkää kuulaa 20.03. Mutta Tepa Reinikainen vastaa seuraavalla kierroksella omalla ennätyksellään 20.09. Aaltonen on kuitenkin tänään järjäämässä iskussa ja voittaa kesän parhaallaan 20.36. Saarijärven kisat olivat takavuosina maamme suurin juhannustapahtuma, mutta nyt ei sillä ole edes eliittiluokitusta. Miten tähän on tultu? No sen jälkeen on menty järjestelyissä osiksi omasta syystä, osaksi jonkun muun aiheuttamana niin siihen, että on jouduttu luopumaan 2 päivästä kisoista ja nyt ollaan sitten 1 päivässä kisoissa. Välillä meni 1 vuosi niin, että ei kisoja enää ollutkaan, mutta nyt ollaan sitten varovasti lähdetään liikkeelle ja tavoite on, että seura täyttää vuonna 2500 vuotta, niin siinä vaiheessa meillä on täällä semmoiset kisat, joihin kelpaa tulla ihan kenen vaan. Naisten 3000 metrillä karsitaan edustajaa Eurooppa-kapiin ja voitto on 2 kauppa. Sillä vasta 17-vuotias Riina Tolonen on vetäjän paikalla ja Marjo Venäläinen peesailee. Venäläinen nousee loppusuoralla kärkeen, mutta sitten jalka kramppaa ja Tolonen voittaa ennätysajallaan 9.18.69. Kiekonheittäjä Timo Tompuri ei muutamaan kisaan ole saanut kuin hätäisesti 62 metrisiä ja tänäänkin voittotulos on 62.24. Jossakin tökkii. Tietenkin miehessä olosuhteet oli ihan hyvä, ettei tullut mistään häiritsevästi. Ja mies oli löysä ja tekniikka pikkasen sekaisin, niin se on tulos tänä päivänä. Miehillä on 5000 metrillä myös katsastus Eurooppa-kapiin. Kestävyysjuoksumme on teputtanut jo vuosia Pohjamudissa ja tänään ajetaan takaa 13.40 loppuaikaa. Marko Kotila 77 ja Jussi Utriainen 74 lähtevät hyvissä ajoin omille teilleen ja nuori Utriainen yllättää myönteisesti juoksemalla lopulta karkuun ennakkosuosikki Kotilalta. Jussi Utriaisen voittoaika on miehen uusi ennätys 13.50.13. Entinen raskaansarjan nyrkkeilyn maailmanmestari Mike Tyson jatkaa vahvoja otteitaan kehässä.